Moikka urheilujonne ja katso, että tänään rakennetaan F1-formula, tämmönen mini-auto. Ja katsotaan mitä tästä tulee. Mut tippu heti joku osa. No onneksi löytyy. Katsotaan mikä formula tästä tulee näistä kaikista. Varmaan sininen kypärä. Varmaan se on toi formula. No mutta tämmönen se ohjaa. No halletaan kasaan. Joo, meillä on siis pari muutakin tämmösiä vihreät, saatiin 2 samanlaista. Toi tohon. Tähän näin. Sitten toistepäin tohon. Tohon toi. Ja sitten tämmönen osa tulee tohon. Onkohan tää vähän tylsää, kun te vaan katsotte kun mä rakennan. No, se on ihan teidän oma päätös. Onkohan tässä sitä? Kun nyt ei löydy. Ei tähän löytyä. Ei kun tuossa se on. Tässä se osa on, mikä laitetaan tuohon. Ja nyt mä laitan tämmöset tapit tähän, niin ne renkaatkin pystyy laittamaan siihen sit jossain vaiheessa. Sitten meillä on vaiheena laittaa tommonen, mikä toi nyt on, tämmönen etuspoileri tohon noin tämmönen. Ja sitten joku tarra tähän, tai tämmönen valmiiksi laitettu tarra. Kiinnitetään tähän tämmöiseksi. Ja sitten tehdäänkin joku, en mä tiedä mikä tää on, mutta joku tää on. Tämmönen laitetaan ekana toi tälleen. Ja sitten tähän päälle. Olisiko tää bensaluukku, kun tää menee sit tohon noin. Tohon. Saattaa olla muuten bensaluukku. Laitetaan sitten tämmönen, onko mä oikeassa kohdassa? Joo, tämmönen, no tämmönen turvakaari tähän. Tuohon napsautetaan se kiinni. Ja sitten meillä onkin, tässä on valkoinen pää, tämmönen, laitetaan se tähän ja sitten kypärä kiinni. Tähän. Ja sitten laitetaan tää tohon. Ja sittenkin renkaat laitetaan. No on 2 erinäköistä, vaan pinkki ja sininen. Tässä on pinkki. Pitäisikö me laittaa pinkki. Ja taakse laitetaan pinkit ja eteen siniset. Eikö se ole ihan hyvä? Meidän tippu lattialle. Venatkaa sekkaan. On ollut vähän kipeä, niin vähän nuha. Ei tää meikki paikalla. No niin, nyt. Sitten vielä 4. rengas. No niin, siinä on meidän formula valmis. Ei 1 osa vielä puuttuu. Tohon laitettiin tommonen alppane, eiku mikä? Alppine tarra. Tää kamera ei taha jostain syystä tarkentaa. No mut tämmönen tästä tuli. Laittakaa MP tähän kommentteihin. No me nähdään seuraavaa video parissa. Muista tilaa ja tykkää tää kanava. Se olisi tosi kiva meille. No, moro!